No niin, tervetuloa tänne THL:n ja STM:n yhteiseen verkkotilaisuuteen, jossa avataan itse asiassa meidän niin kuin yhteiset tilaisuudet tämän jälkeen säännöllisesti pari kertaa kuukaudessa pidettävät verkkotilaisuudet, jossa käydään läpi sote-uudistuksen tilannetta, näitä alkavia valtionavustushakuja ja kaikkea muutakin ajankohtaista uudistukseen liittyvää, valmisteluun liittyvää, tapahtuu se sitten alueella tai täällä ministeriöissä. Ja meillä on tässä nyt 1,5 tuntia aikaa. Tarkoitus on käydä tänään läpi vähän tätä tilannetta yleisesti, hyvin lyhyesti yleisesti tilannetta siitä, missä valmistelussa mennään. Sitten alueellisen valmistelun tilannetta, sitä, että miten STM-yhteistyössä nyt sitten Kuntaliiton ja THL:n kanssa tekee yhteistyötä alueiden kanssa. Ja sit pääasia tietysti on keskitytään nyt näihin viime viikolla avattuihin valtionavustushakuihin, eli tähän tulevaisuuden sote-keskushakuun ja tähän rakenneuudistusta tukeviin hankkeisiin. Eli tämmöisellä setillä mennään nyt sitten tämä 1,5 tuntia ja toivottavasti pystytään kertomaan teitä askarruttavia kysymyksiä. Tarkoitus on tietysti nyt ottaa sitten teiltä myös kysymyksiä vastaan ja vastata niihin kaikkiin kysymyksiin. Tavoitellaan sitä, että vastataan kirjallisesti niin, että soteuudistus.fi-sivuille tulee usein kysytyt kysymykset, joissa sitten ne asiat, jotka teitä puhuttaa, niin vastataan sitten kaikille alueille yhteisesti. Eli tämmöisellä mennään. Mä oon Hakarin Kari ja täällä STM:ssä alueellisesta valmistelusta vastaavana johtavan asiantuntijan nimikkeellä tällä hetkellä. Lähdetään liikkeelle ja katsotaan, mitä matkan varrella tulee vastaan. Mutta muutama sana tähän alkuun nyt tästä tilanteesta ja siitä, että missä nyt mennään. Ihan kauheasti mä en tähän aio käyttää aikaa. Ministeri Kiuru oli tuo äsken, oli sosiaali- ja terveysjohdon neuvottelupäivä tuo Kuntatalolla. Siellä oli iso joukko kollegoita paikalla ja siellä korostettiin tätä. Oikeastaan tähän uudistuksen perusasetelma on se peruslähtökohta on tämä, että yhdistetään nyt sitten tämä toiminnan ja rakenteiden kehittäminen. Ja nämä valtionavustushautkin, jotka nyt sitten lähti, niin lähtee tällä samalla logiikalla. Eli me suunnataan resursseja, suunnataan huomiota tuonne toimintaan, sen kehittämiseen, mutta samanaikaisesti tietysti viedään sitä rakenneuudistusta eteenpäin. Mutta niin, että ei nyt pysähdytä odottamaan jotain tulevaa uutta sote-rakennetta ja sitten kehitetään vasta, vaan nyt pistetään vauhtia kehitystyöhön ja samalla sitten kuitenkin taustalla rakennetaan uutta. Oikeastaan mä otan tästä, otetaan nyt toi organisaatiokuva tuosta. Eli tämä organisaatio sinänsä, tai siis valmistelu on sinänsä edennyt tässä hyvää vauhtia. Siellä on paljon lainsäädäntövalmistelua, jota tehdään. Meillä on tässä tämä organisaatio, joka tämä tekee, eli sote-ministeriryhmä johtaa, on johtoryhmä. Siellä on sitten erikseen tätä tulevaisuuden sote-keskusohjelmaa varten silloin oma organisaationsa, omat koordinaatioryhmänsä, ja nyt tänne on uutena tullut tämmöinen alueellisen valmistelun jaosto, jonka tehtävä on sitten tukea alueita tässä työssä, ja tämä alueellisen valmistelun jaoston tehtävä on nimenomaan tässä alkuvaiheessa näiden hankkeidenkin, tämän rakenneuudistushankkeiden koordinointi erityisesti, mutta myös sote-keskukseen. Tästä lainsäädännöstä nyt sen enempää otan ton kuvan tähän, mitä on tehty. Eli lakeja valmistellaan. Te olette kuullut sen aikataulun, mitä ministeri Kiurukin viime edellisviikolla totesi tiedotustilaisuudessa, jossa näitä hakujakin lanseerattiin, niin on se, että tämän vuoden loppuun olisi lait tehtynä. Ja sitten saataisiin riittävästi aikaa eduskuntakäsittelylle. Kovasti hän sitä korosti tuolla aamun tilaisuudessa edelleen sitä aikataulun tärkeyttä ja sitä, että on riittävästi aikaa tehdä sitten niitä muita lakeja, joita tähän liittyy lukuisia. Puhutaan sitten 100 muusta laista.
Mutta että asiat etenee, lakivalmistelua tehdään. Sitten sen lisäksi on tämä alueellinen valmistelu nyt lähtenyt liikkeelle äsken kerroin ja palataan siihen hetken päästä. Meillä on Uudenmaan erillisselvitys, kunnat palvelutuottajana erillisselvitys ja sitten nämä STM-keskustelut alueiden kanssa, joita niitäkin tässä joka päivä käydään tänään. Oli Pohjois-Karjala viimeksi ja homma jatkuu sitten edelleen. Ja samanaikaisesti ministeri kiertää alueita, eli nyt on jo sovittu, useita kierroksia on sovittu. Huomenna ollaan Kuopiossa, Pohjois-Savossa ajatus on se, että maaliskuun aikana olisi kaikki loputkin maakunnat. Kyselyjä on jo tullut, että onko päiviä tiedossa, mutta niitä ei valitettavasti voi antaa. 3 päivää tuossa helmikuulle varmistui eilen, mutta ihan kaikkia päiviä ei vielä ole tiedossa. Mutta homma etenee joka tapauksessa. Tuossa oli vähän noita ajankohtaisia asioita, ne melkein tuli jo sanotuksi, mutta perusajatus on se, että nyt lähdetään liikkeelle. Rakenneuudistus tai sitä tukemaan on sitten tämä toinen raha ja sitten toinen raha on tämä sote-keskusraha ja niitä mennään eteenpäin. Mulla on tässä muutama sana tähän pohjaksi nyt tästä alueellisesta valmistelusta. Niin kuin sanottua, niin tässä pikkusen on tullut sitä puhetta tai kritiikkiäkin, että tämä tehdään nyt vähän liian niin kuin Helsinki-keskeisesti ja ministeriökeskeisesti ja alueet on hirveän sanotaan vaihtelevasti olleet tietoisia siitä, missä mennään. Mutta nyt niin kuin on, tiedätte, niin näitä on alettu tekemään. On monta tilaisuutta, maakuntakierrokset kerroin jo, nämä Skype-kokoukset tai verkkotilaisuudet, joita tässä nyt aloitellaan. Ja ajatus on, että tämä on sitä säännönmukaista. Me tehdään tätä yhdessä THL:n kanssa ja niin, että sote-keskukset on yksi aihe tässä. Me jaetaan tämä niin, että me STM vetää joka toisen tilaisuuden ja THL joka toisen tilaisuuden ja silloin ne painotukset on vähän näihin erilaiset, mutta ajatus on, että Skypeissä käydään kaikkia läpi, ei pelkästään näitä valtionavustushakuja, vaan käydään läpi muutenkin, missä mennään, myös lainvalmistelun etenemistä. Eli tämä olisi toivottavasti kanava, jossa alueen valmistelijat, alueiden edustajat pystyisivät olemaan sitten tietoisia, että missä mennään. Keskusteluista puhuttiin. Alueellisia valmistelijaverkostoja kootaan, eli idea on, että jokaiselta alueelta on sitten, kutsutaan porukkaamme. Meillä oli itse asiassa viime viikolla Kuntaliiton kutsumana tämmöinen tilaisuus, jossa STMkin on mukana. Ja sitten yksi iso asia, jota lähdetään tekemään nyt sitten, on tämmöinen tiekartta siitä, että mitkä stepit missäkin aikataulussa pitää ottaa, kun valmistelua tehdään ja tätä tiekarttaa ja siihen liittyvää tilannekuvaa rakennetaan nyt sitten myös THL:n Kuntaliiton. Ja ehkä muidenkin ministeriöiden, ainakin tuon sisäministeriön kanssa varmaan tullaan pelastustoiminnan osalta tekemään tätä. Niin. Tavoitteena on, että meillä olisi maaliskuussa jonkinlainen hahmo siitä, että mitkä stepit on ja miten sitä tehdään ja minkälaista tilannekuvaa me ylläpidetään. Edellisuudistuksessa muistatte niitä liikennevaloja, niin tässä on nyt vähän sama asia, mutta pikkusen monipuolisemmalla raportointitavalla. Eli paljon tapahtuu sellaista tekemistä, jota tehdään nyt yhdessä alueiden kanssa. Ja Tomme jo kävin läpi. Oikeastaan mä voisin tästä alueellisesta valmistelusta, niin saadaan käytettyä aikaa riittävästi noihin rakennehankkeisiin, niin tästä alueellisesta valmistelusta tämän jaoston nostaa esiin. Eli tähän organisaatioon virallisena toimielimenä, johon nimetään nyt jäsenet sitten, niin tämä on perustettu nyt jo johtoryhmässä, mutta toi Kuopilan Antilta tulee asianosaisille postia tänään, hän tuossa kuiskailee. Eli nimeämispyynnöt tulee ja idea on siis se, että niin kuin nähdään tästä, niin siellä on ministeriöväkeä, siellä on THL-väkeä, mutta siellä on Kuntaliitosta, sitten siellä on alueilta, eli ajatus on, että jokaiselta alueelta nykyisten niin kuin erva-alueiden jakopohjalta tai suuraluepohjalta, mitä nimeä me nyt ikinä käytetäänkin, niin sieltä tulisi yksi per suuralue, sitten olisi pelastustoimelta, 5 paikkaa me luvattiin myös pelastustoimelle tässä kohtaa, sitten kunnilta, erikokoisilta kunnilta 6 paikkaa ja sitten tätä vedetään täällä ministeriössä. Mutta idea on se, että tehtävänä on nimenomaan nyt sitten alueellisen valmistelun tilannekuva, lainsäädäntövalmistelun alueellinen toimeenpano,
koordinoida rakenneuudistuksen valmistelua liittyvää rahoitusta, valmistella järjestämisvastuulle siirtoon liittyviä tehtäviä, eli sitten kun tämä lainsäädäntö tässä etenee siihen, että on hallituksen esitykset ja muut, niin sitten jo aletaan taas miettiä sitä, että miten henkilöstösiirrot, mitä se tarkoittaa tilojen ynnä muuta tuttua edelliskierrokselta. Ja sitten ylipäätään saada tätä vuoropuhelua parannettua, lisättyä. Ja mitä matkan varrella sitten ikinä onkaan. Eli tämä on nyt se virallinen paikka, jossa kuntaliitto, kunnat, alueet on mukana valmistelussa. Tästä listasta puuttui nyt vielä, huomasinpa, nyt ei ole päivitetty tästä, puuttui se sairaanhoitopiirin edustaja. Eli sairaanhoitopiireiltä pyydetään sairaanhoitopiirien johtajat. Kokoontuu tässä helmikuussa, niin me pyydetään heiltä nyt sitten yksi edustaja tähän kohtaan myös mukaan. Eli tämmöisellä porukalla lähdetään tekemään, ja sitten mä korostan sitä, että tämän rinnalla jatketaan tätä verkostomaista työskentelyä, eli meillä on monenlaista muotoa, jossa alueiden kanssa tehdään yhteistyötä. Tässä on jo lähtenyt liikkeelle, SoteDigi tulee olemaan tässä mukana esimerkiksi meidän kanssa alueiden kanssa tehtävässä koordinaatiossa, ja me muutenkin kootaan näitä toimijoita, näitä kansallisia toimijoita sitten, jotka liikkuvat sitten sinne alueelle päin ja sitten kun homma etenee, niin erilaisia aihekohtaisia verkostoja käytetään. Niitä, mitä on jo nyt olemassa ja sitten perustetaan uusia, kun tarve tulee. Mutta oikeastaan tämä oli tästä alueellisesta valmistelusta ja ylipäätään tästä tilanteesta tällä hetkellä. Eli lainsäädäntövalmistelu etenee, sieltä ei ole kauheasti ulostuloja tällä hetkellä, mutta odotellaan niitä, että kun saadaan linjauksia, sieltä tulee jollain aikavälillä linjaukset sitten Uudenmaan ratkaisusta ja muista kysymyksistä. Mutta tässä kohtaa mennään liikkeelle sillä puolella, että tuetaan näillä valtionavustuksilla sit sitä alueellista valmistelua. Ja nämä kaksi hakua, jotka nyt sitten viime perjantaina käynnistyi, niin näkyy oikeastaan tässä. Eli on tämä tulevaisuuden sote-keskus ja sitten on tämä rakenneuudistuksen valmistelua tukevat hankkeet. Eli nämä on molemmat nyt käynnissä. Käydään niitä nyt sitten tässä tarkemmin läpi. Tuossa on vain perusdia siitä, eli kaksi samanaikaista hakua, sama hakuaika, nämä on haluttiin vetää yhteen tämä prosessi sen takia, että nämä menee ihan limittäin. Nämä on kaksi eri asetusta, nämä on kaksi eri hakuprosessia, siellä on vähän hakukriteereissäkin eroa, mutta perusajatus on, että ne linkittyy toisiinsa. Niinpä esimerkiksi tässä rakenneuudistusrahassa on kaikki ICT ja digitaalisiin ratkaisuihin liittyvät haut tai rahoitukset, jotka koskevat sote-keskustakin, ne on kaikki täällä rakenneuudistuksen puolella. Ero näissä on, keskeinen ero tulee olemaan tuon rahoituksen osalta, eli sote-keskuksessa on 100% valtion rahaa ja tuossa rakenneuudistusta tukevassa enintään 80%. Mutta mä en tässä kohtaa nyt mene vielä näihin yksityiskohtiin, vaan ne tulee noissa molemmissa erikseen ja mennään ensin toi tulevaisuuden sote-keskus ja sen valtionavustusprosessi ja Vuokko Lehtimäki hyppää tässä kohtaa puikkoihin sitten.